Noniin, kato heti ekalla. Ei tule tonne. Eiköhän siellä tulee. Tää pistää vastaan. Onko ahve? Mistä se oikein on kiinni siellä? Ihan kovea lippo. Tänään mennään Kiiminkijoelle. Se on noin 20 kilometriä Oulusta pohjoiseen. Joki on 178 kilometriä pitkä. Se yltää Puolangasta aina Perämerelle asti. Joen peruslajina on hauki, ahven ja kuha. Jokeen on myös istutettu merilohta, järvitaimenta, meritaimenta, harjusta, planktonsiikaa sekä pohjasiikaa. Lähdetään kattoo mitä sieltä tulee. No niin, ei muuta kuin heittelemään. Katsotaan mitä täältä tulee. Aloitetaan päivä ihan tällä pienellä vetelotolla. Kävin vähän tankkaamassa uistinvarastoa, niin katsotaan mitä tulee. Hanskat unohtuu ottaa käteen. Komeesti ui. Se on kyllä, että jos täältä ei tule kalaa, niin sitten on kyllä miehestä kiinni. Tai miehessä kiinni. Päivä on kyllä tajuttoman komea, 20 astetta ja aivan täydellinen. Aurinko paistaa eikä tuule ja ötököitä ei ole nimeksikään. No, nyt jos on kala. Joo niin. Ensimmäinen kiinni. Vissiinkin. Ja missä se on kiinni? Toisessa uistimessa kiinni. Mistä se oikein on kiinni siellä? Jonkun uistimessa. Jonkun uistimessa se näyttää olevan. Katsoppa joo. Oikein siima katkenut tänne. Onpa hyvä, että sai mukaan. Hyvä, että saatiin mukaan. Tossa on, kato joo. Jollakin lippa jäänyt kiinni tuohon noin. Niin. Noit on kyllä ihan. Tää on helpoimman kautta vaan. Otetaan kuitenkin siima pois vedestä. Pitkää siimaa on. Saatiin vähän luontoa puhtaammaksi. Tämmönen määrä siimaa on tuolla vedessä ollut. Onko se tää kuitosi? Kato. Ihan kovea lippo. Ilmeisesti joku muukin yrittänyt tällä kalastella. Tällä paikalla. Jos ei tähän tarraa, niin sitten kokeilla isompaa koko lipassa. Toivotaan itellä nyt ei samalla tavalla kävisi, että jäisi niin jumiin tuohon. Joo, se katkesi siinä. Ja se jäi sinne. Isoja kiviä tuossa tahtoo kyllä olla. Noniin, ensimmäinen kala. Noniin, eipä siiset. Piru. Se oli jo kiinni. Mitä kovempi vastaisku. Tämähän on ihan täydellinen. Noniin, kato heti ekalla. Ei tule tonne. Eiköhän siellä tulee. Tää pistää vastaan. Onko ahve?
Huomaa, että on joki. Mikä se on? Mä en nähnyt. Hauenpulikka. Pikkuruinen hauki. Ensimmäinen hauki. Vähän pitempää heittoa kokeilla. Jäi pohjaa. Tunneksi lähti pois. Tätä en haluaisi menettää just nyt. Noniin, nyt taitaa, kun nyt on ahven kyllä. Ihan on sen kokoinen, että kestää ottaa ruuaksi asti. On komea. Ahveneksi oli ihan hyvän kokoinen, niin kelpaa mennä ruuaksi asti. Helikopteri menee jossakin. Ja muutama heitto tälleen vai tästä kokoa isompaa. Pohjaa. Älä nyt viitti. Meinaatko ne jäädä sinne? Tuli, jes. Loistavaa. Katsotaan mitä tällä tulee. Palataan tuohon äskeiseen paikkaan takaisin. Kokeillaan täältä uudemman kerran. Mitä sanoo? Vähän kevyempi tuo virta, niin helpompi vähän hallita sitä, missä tää menee. Mä en tunne, että pyöriikö se vai eikö se pyöri siellä. No ei se pyöri, sen takia se ei tunnukaan. Sen takia se ei tunnukaan, kun se ei pyöri. Ai tiuhi. Kokeillaan.
Houkutus kyllä käyty oikein kokeilemassa, eikä sitten reitti sinne vaan. Ei pyörinyt se. Oli se vähän mutkalla. Jännästi mulla ei ollut minkään muun kanssa ongelmia, paitsi tän koon kanssa ollut ongelmia, vaan se kiertyy tolle jotenkin oudosti. Päästiin vähän sen tänne päin. Tuossa on sen verran matala, että jos tuohon veteen mennä kumisaappailla, ettei ihan ota hörppää vettä, mutta katsotaan miten päästy. Otetaan haavi tähän käden ulottuville. Ota siinä. Tässä ihan hyvä turvavara. Niin. Ois mitä täältä löytyy. Tai semmonen pikkunäppärä tuohon ihan lähelle, niin katsotaan missä mennään. Sen kyllä sanoo, että oikein sen näköinen pusikko, että jos ei tossa punkkeja ole, niin sitten ei kyllä missään. Nyt pitäisi kokeilla sitä minilottoa taas. Vielä yksi heitto kokeilla sitä lottolippaa vielä. Sitä minikokoa. Eiku, sehän jäi pohjaan. Niin, sehän jäi pohjaan. No sitä toisiksi pienempi kokoa sitten. Tuli kokeilla nyt mahdollisesti viimeisestä paikasta tänään. Onko vähän hurjan näköinen, kun mä en ikinä ennen ole kalastanut näin kovassa virrassa. Sekä se kuuluu siis kalastaa. Tai jos se teki omia ippojansa on. Veikkaan, että vois tähätä kyllä tohon, missä on toi tyynikohta. Mä voisin veikata, että se olisi semmonen paikka, missä ne voisi ottaa oleillekin vähän se. Oli kyllä vähän jo virtasa paikka. Niin tulin tähän mistä 2 kalaa tuli ja katsotaan saada vielä lopetettua vahvasti. Ei tässä semmonen puolisen tuntia mahdollisesti on vielä. On kyllä pakko palata jo takaisin.